Teemu Nurmi paikallistaisto on tauonnut ja siitä Tapparalle 2-3 voitto. Alku oli vähän uninen, mutta sen jälkeen toisessa kolmannessa erässä oltiin kuskin paikalla, vaikka paljon jouduttiinkin alivoimaakin tappamaan, niin miten sitä niillä matsin näit? No just noin, että alku oli jostain syystä tosi vaikea. Sitten saatiin tokasta erästä hyvä liikekäyntiin ja sitten sitä kautta paikkoja, mutta ei vielä maaleissa näkynyt oikeastaan. Sitten viimeisen erään päästiin sitten rinnalle ja ohitte, että siinäpä se. Tuon verran oltiin tänään parempia. Pelin jälkeen kopissakin kuului Nurmin huudot ja oli tänään yksi illan tähdistä kahdella osumalla, niin kerro vähän niistä maaleista aika identtisiä osumia. Joo, no siis pääsee hyvältä paikalta ampuun, niin mä muutama paikka mihin tykkään ampua ja nyt pääsin vähän rauhassa ampuun, niin hyvä, että menee välillä sisäänkin. Et on tuosta muutama ohikin vedelty. Ja molempiin syöttöihin Mr. Haapala antoi viimeisen passin, niin millainen pelimies tuo meidän kultakypärä on? No tosi hyvä, eihän sinä. Ei viitti liikaa kehua, kyllä sitä kaikki muut on tuossa kehunutkin. Millaisia fiiliksiä sulla on tällä hetkellä meidän joukkueesta? Ollut tosi hyvä kausi, ei vieläkään kahta perättäistä tappioa, niin millaisia fiiliksiä tästä jengistä, kuinka hyvä tämä joukkue on? No siis siinä on just sitä voimaa sisässä, että saadaan hyvin käännettyä niitä tiukoissa paikassa, sitten saadaan niinku se ulos tuonne kentälle, se, että pystytään nousemaan sieltä, niin ehkä sitä kautta se voima niinku on meidän joukkueen asia. Loppuun sitten vielä, niin viikonloppuna edessä IFK-tupla, niin millaisia fiiliksiä tosta kova viikonloppu luvassa? No ihan mielenkiintoisia aina nuo tuplapelit, niin hyvillä fiiliksillä lähdetään taistelemaan.